Huomenta kaikille ja tervehdys tuolta Marjankadulta ja sieltä yhteisestä valtioneuvoston tilannekeskuksesta. Eli mun nimi on Päivi Nygren ja olen siellä lainassa Varsinais-Suomen sairaanhoitopiirin hallintoylihoitaja tehtävästä ja siltä vaan tämä ammattialatuntemus tulee sieltä sitten sairaanhoitopiirien maailmasta ja hoitotyön toimintaympäristöstä ja erikoissairaanhoidosta. No, mä yritän nyt 20 minuutin aikana teille kertoa tämän sisällön. Ajattelisin, että me kaikki kansalaiset haluamme selkokielistä kertomusta siitä, että mitä tämä uusi palvelujärjestelmä ja palvelut siellä ja asiakkaan osallisuus merkitsee ja tarkoittaa. Ja tämä dokumentti on sen tyyppinen, joka on laadittu maakuntavaaleja varten kansalaisille, ovat he sitten ammattilaisia tai sitten palvelujen käyttäjiä tai päättäjiä. Ja tämä on saatavana ihan paperisena. Saatte tätä tutkailla tässä matkan varrella ja sitä saa myöskin sieltä nettisivuilta alueuudistus.fi. Mutta yritän nyt kertoa sit 20 minuutin aikana, että mistä on kysymys. Ja nyt tietenkin tässä koko ajan kulkee sit mukana tämä osaamisen uudistuminen ja osaamistarpeiden määrittely. Tämä kuva kertoo siitä, että ollaan tekemässä isoa kansallista uudistusta. Halutaan vaikuttaa siihen tulevaisuuden hyvinvointiyhteiskuntaa, sen säilymiseen, kehittymiseen ja uudistumiseen, ja halutaan varmistaa laajat hartiat ja laajan yhteistoiminnan areenat. Ja nyt nämä ratkaisut, jotka tämän hallituskauden aikana on sitten ollaan viemässä eteenpäin, koskettaa näitä 18 maakuntaa, johon kootaan 8 ministeriön tehtävät, ja niin, että tämä valtion ohjaus ja alueellinen aluehallinto näiden hallinnon alueen kesken on yhteensovitettu. Eli tarvitaan sekä valtioneuvoston sisällä yhteistä ohjausta 8 ministeriön kesken, että maakunnissa sitten näiden tehtävien yhteensovittamista. Eli sosiaali- ja terveyspalvelut on tästä kokonaisuudesta sit isoin ja muodostaa noin 95% tästä palvelukokonaisuudesta. No, asiakkaan näkökulmasta tietenkin ymmärretään, että kokoamalla palvelut kokonaisuuksiksi asiakaslähtöisesti voidaan edetä siinä asiakkaan palvelujen ikään kuin paremmassa, sujuvammassa toiminnassa. Ja sitten myöskin näin, että kansalaisen näkökulmasta päätöksenteko on siellä lähellä maakuntavaalien kautta, demokratian kautta ja erilaisten vaikuttamistoimielinten kautta. Tässä kuvassa on sitten kerrottu se, mitä mä tuossa äsken sanoin, että mitkä toiminnot siirtyy siinä 18 maakunnan ikään kuin kokonaisuuteen. Eli yli 400 eri organisaatiota, jotka tuottaa näitä 8 ministeriön hallinnonalaan kuuluvia palveluita. Sosiaali- ja terveyshuollon osalta palvelut sitten muodostuu tällä hetkellä 190 toimijan toimesta. Valtakunnallisesti yhdistää myöskin tämä Valviran ja aluehallintovirastojen kokonaisuus luova virastoksi ja sitten muodostetaan ikään kuin tämä yhteistyö kuntien kanssa ja sitten valtion ohjaus ja valtion suhde näiden kuntien ja maakuntien ohjaamiseen ja yhteistyöhön ja vuorovaikutukseen. Haetaan siis sujuvaa hallintoa ja aluehallinnon kautta meidän viedään ikään kuin sitä valtion ohjausta meille kansalaisten palvelujen kokonaisuuteen. Tässä on itse asiassa toinen linkki, jota suosittelen lukemaan ja tarkastelemaan, että tämä lakikokonaisuus, jota tässä ollaan viemässä eteenpäin, iso kokonaisuus vuoden 2017 keväältä, hallituksen esitys 15/2017 on se isoin, ja sitten sen jälkeen ollaan valmisteltu palvelutuotantolaki, valinnanvapauslaki asiakkaan valinnanvapaudesta terveydenhuollossa ja rahoituslaki ja sitten tavallaan näitä muita makulakeja ja kasvupalvelulaki ja niin poispäin. Eli tämä kokonaisuus auttaa ymmärtämään sitä, että miten nämä lait yhdessä muodostaa tämän rakenteen ja palvelujen tuottamisen ja järjestämisen kokonaisuuden. Periaatteessa tämä kuva, mikä siellä dokumentissa on kuvattu tästä hallintorakenteesta, kertoo, että nämä 18 maakuntaa, mitkä ne tehtävät on ja mitkä on näiden sote-yhteistyöalueiden tehtävät, mitä Suomessa on tällä hetkellä erityisvastuualueet erikoissairaanhoidon palvelujen yhteensovittamisen ja työnjaon järjestämiseksi ja tulevaisuudessa samat maantieteelliset alueet huolehtii sitten koko sote-palvelujen yhteensovittamisesta.
ylimaakunnallisesti investointien suunnittelusta ja tutkimuskehittämistoiminnasta ja ensihoitokeskustoiminnasta. Ehkä semmoinen iso uudistus tässä nyt sitten on kuitenkin tämä monituottajamalli, eli on monta palvelutuottajaa, voi olla yksityistä yhteisöä ja oman maakunnan liikelaitosta tai maakunnan yhtiötä, osuuskuntaa, yhdistystä ja niin poispäin. Eli palvelutuottajien pitää ikään kuin olla ilmoittautuneita, hyväksyttyjä palvelutuottajarekisterissä, ja siltä puhutaan, että palvelutuottajat on samalla viivalla. Eli laatumäärittely palvelujen tasosta ja palveluvalikoimasta tulee maakuntien ohjauksen kautta. Kuntien rooli ja valtion rooli on sitten tietenkin merkittävä jatkossakin. Nyt mä taisin painaa väärää nappulaa. Tosta. Tässä on nämä sote-uudistuksen kulmakivet, jotka on tämän hallituksen aikana nostettu sitten toimenpiteiden keskiöön, eli kootaan yhteen näiden maakuntien vastuulle sote-palvelut, ja ne palvelut pitää yhteensovittaa. Maakunta järjestäjänä vastaa siitä, että palvelut on kansalaisen näkökulmasta yhteensovitettu, ja valinnanvapautta halutaan nykyisestä lisätä, ja se valinnanvapauslaki on sen sitten tavallaan se toteuttamisen säädöspohja. Sähköisiä palveluja ollaan koko ajan kehittämässä. Tietenkin se on ollut pitkä trendi, mutta edelleen ikään kuin nähdään sähköiset palvelut ratkaisuna sille, että palveluja saadaan lähipalveluna ja voidaan myöskin nähdä tämä tiedolla johtamisen kokonaisuus. Kustannusten kasvua nähdään sitten selkeästi pystyttävän hillitsemään tällä rakenteella ja siitä on tehty laskelmia ja sitten on tietenkin tavoitteita sen kustannuskasvun hillitsemisen suhteen. No, tässä on kuvattu sitten tämä maakunnan päätöksenteon kokonaisuus ja se hallintorakenne, joka sinne kuhunkin maakuntaan ollaan rakentamassa maakuntalain ja sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislain ja palvelutuottajalain pohjalta. Eli useimmat maakunnat on tällä hetkellä tehnyt sitä työtä, että hahmottaa oman toiminnan rakenteet, toimivaltuudet ja hallintosääntöä varten ikään kuin sen poliittisen ohjauskoneiston ja virkamieskoneiston. Oleellistahan tässä on tämä järjestäjän ja tuottajan erottaminen. Eli monituottajamallissa tämä järjestäjä vastaa siitä kansalaisten ja asukkaiden oikeuksien toteutumisesta ja lakisääteisten velvoitteiden täyttymisestä ja ohjaa sillä tavalla näitä palvelutuottajia. Sitten on myöskin se, että on selkeästi määritetty se erottaminen, mitä tarkoittaa järjestäjä erottaminen sote-palveluissa ja pelastuslaitoksen palveluissa ja myöskin kasvupalveluissa niin, että liikelaitostoiminnassa on sitten tämä sote-palvelujen kokonaisuus ja se voi olla myöskin yhtiöitettyä toimintaa osa siitä sote-palveluista. Tämä kuva kertoo myöskin sitä asukkaan osallisuuden merkityksen, eli voimme olla osallisena sekä päättäjinä että sitten ikään kuin kokemusasiantuntijoina, vaikuttajina erilaisissa foorumeissa, jotka on määritelty siihen maakuntalakiin selkeinä ikään kuin tämmöisinä foorumeina ja neuvostoina ja sitten toisaalta niin, että koko palvelujärjestelmä hakee yhä enemmän sitä asiakaskokemuksen ja asiakasraatien ja asiakkaan osallisuuden mahdollisuutta. Sitä halutaan korostaa. No, tässä on kerrottu sitten se, että miten tämä valmistelu nyt, kun edetään sinne hetkeen, että meillä on nämä maakuntavaltuustot vaalien jälkeen olemassa, että mitkä on ne päätökset, jotka nämä maakuntavaltuustot sitten valmisteltuna tekee, ensimmäiset päätökset, mitkä perustuu pitkälti maakuntalakiin ja myöskin sitten sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislakiin. Eli maakuntastrategia sisältää palvelustrategian, palvelulupauksen, palvelukokonaisuuksien määrittelyn. Kaikki tämä työ on ikään kuin sitä maakunnan järjestäjän tehtävää, hallintosäännön ikään kuin kirjaaminen, valtuuksien määrittely sille, että miten virkamieskoneisto ja miten tämä poliittinen ohjausjärjestelmä toimii, miten ohjataan omistajaohjauksen kautta yhtiöitettyä toimintaa ja miten sitten tavallaan tämä talouden ja tilinpäätöksen kokonaisuus rakennetaan niin, että on tämä eriytetty toiminta ja sitten on se maakuntakonsernin kokonaisuus. Eli puhutaan tietenkin hallinnosta tässä ja nyt, mutta tietenkin nähdään, että tämä hallinto on hyvää hallintoa siinä mielessä, se ohjaa tätä palvelua kansalaisille
lähtöisesti ja asiakaslähtöisesti. Tähän on koottu sit sitä järjestämistehtävää sieltä maakuntalaista ja sosiaali- ja terveydenhuollon järjestämislaista, että mitä se tarkoittaa. Aika paljon nyt tällä hetkellä puhutaan siitä, että miten siellä rakenteissa ja tehtävissä ja vastuissa ja toiminnoissa se järjestämistoiminto on erillinen ja miten se on ikään kuin yhteinen eri palvelujen osalta. Ja mitä se merkitsee sit siellä myöskin kunkin maakunnan niin kuin evoluutiossa, kun osa maakunnista on jo tehnyt tämän sote-integraation, eli ollaan jo koottu sosiaali- ja terveyspalvelut yhteen. Eli julkisesti rahoitettu sosiaali- ja terveyspalvelu, siitä tämä maakunta vastaa, kun se järjestämistehtävää toteuttaa sillä omalla alueellaan. Ja myöskin tämä valinnanvapauden toteutumisesta lainmukaisesti. Lakihan velvoittaa tietyt palvelut valinnanvapauden piiriin, ja se on selkeästi säädelty siinä valinnanvapauslaissa. Asukkaan laissa määrättyjen oikeuksien toteutuminen ja palvelukokonaisuuksien yhteensovittaminen. Eli tämä palveluintegraatio ja palvelujen ohjaus siihen liittyen ja asiakkuuksien ohjaantuminen palvelujen niin kuin välillä ja niiden kanssa yhdessä, niin se on ihan järjestäjän tehtävä. Ja silloin puhutaan sen järjestäjän niin kuin ohjauksesta, ei yksilötasolla ihan suoranaisesti yksilöpäätöksinä, vaan rakenteen ja sitten tavallaan sen järjestelmän toimivuuden kautta. Yhdenvertaisuus, tarpeen määrän laadun määrittely, tuottamistapa, tuottamisen ohjaus ja valvonta ja viranomaiselle kuuluva toimivalta. Eli tavallaan aika paljon pitää olla älykkyyttä, osaamista ja tietoa siitä palvelukokonaisuuksien ja palvelusisältöjen määrittelyn kautta, että miten sitä palvelu ohjataan siellä järjestäjätasolla. No, tämä maakuntastrategia nähdään tietenkin sen semmoisena kivijalkana, ja siihen on selkeät myöskin listaukset, mitä siihen pitää sisällyttää, muun muassa henkilöstöpolitiikka, omistajapolitiikka ja sitten tämä palvelustrategia ja siitä johdettu palvelulupaus kansalaisille. Ja nyt tähän on koottu sitä, että miten sen kautta ikään kuin, kun strategiaa tehdään, niin ohjataan sitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistoimintaa, järjestämistoimintaa ja sitten tavallaan niitä palvelutavoitteita, jotka tulee niistä substanssilainsäädännöstä, terveydenhuoltolaki, sosiaalihuoltolaki, laki terveydenhuollon ammattihenkilöistä ja laki sosiaalihuollon ammattihenkilöistä. Sitten on tämä alueiden käytön ja elinvoiman kokonaisuus, omistajapolitiikka, henkilöstöpolitiikka ja asukkaiden osallisuus. Eli jo listaa vähän siitä, että mitkä on ne välineet ja miten se ohjaus siellä järjestäjäpöydässä tapahtuu. No, sitä järjestämistehtävää on myöskin määritelty tämmöisen järjestämisen käsikirjan kautta, joka on siellä alueuudistus.fi-sivuilla löydettävissä. Ja tämä on nyt oikeastaan semmoinen niin kuin kokooma siitä, että mitä se järjestäjä toimiessaan, miten se toteuttaa sitä tehtäväänsä ja mitkä on ne ikään kuin hyvät käytänteet ja laista johdettuna. Mutta ei anna oikeastaan yhdellekään maakunnalle ihan suoranaista ratkaisua, että jokainen maakunta itsehallinnollisesti tietenkin tekee sen rakentamisensa. Nähdään kuitenkin näin, että halutaan asiakkuudet kokonaisuuksiksi, palvelukokonaisuuksien määrittely on tärkeä tehtävä ja sitten tavallaan niin kuin läpileikkaavasti tapahtuu suunnittelun ohjauksen ja palvelujen hallinnan kehittämisen kokonaisuudet. Näiden pohjalta paljon käydään sitä keskustelua sitten maakuntien kanssa, mitkä ne heidän omat ratkaisut sitten siellä on lain toteuttamiseksi. Tässä on kuva siitä, että miten nämä eri palvelutuottajat ja maakuntajärjestäjänä ja maakunnan liikelaitos ikään kuin muodostaa kokonaisuuden julkisen sosiaali- ja terveyspalvelujen tuottamisen rakenteessa. Asiakas valitsee siis maakunnan liikelaitoksen, sote-keskuksen suunhoidon tuottajan, ja niissä tuottajissa voi olla joko maakunnan liikelaitoksen oma sote-keskus, suunhoidon yksikkö, joka on se joko taseyksikkönä, liikelaitoksena tai yhtiöitettynä toimintana järjestetty. Ja sitten siinä voi olla tietenkin nämä yritykset, osuuskunnat ja yhdistykset, jotka on täyttäneet tämä palvelutuottamisen ehdot, jotka se maakunta asettaa. Sitten on tämä asiakassetelin ja henkilökohtaisen budjetin palvelutuottajat ja sitten maakunnan oma täydennetty ostopalvelutoiminta, maakunnan yhteisten palvelukeskusten toiminta ja sitten tietenkin maakunnan omat tukipalveluyhtiöt. Tämä on haasteellisen näköinen kuvio, mutta jos nyt nykypäivänä katsotaan näitä organisaatiorakenteita, niin aivan varmasti löytyy vieläkin haasteellisempia ja ainakin samaa rakennetta, mutta se ehkä tässä haetaan nyt vielä selkeämpää niin kuin laaja-alasta, yhteensovitettua palvelua ja sitten myöskin niin, että on
selkeät määrittelyä sille, että miten se valinnanvapaus tapahtuu eri palvelujen välillä. Missäköhän mennään aikataulussa? Heiluttakaa. Joo. Jes, kiitoksia. Tämän iltapäivän asioina oli teillä, että miten tämä palveluohjaus ja miten tavallaan se järjestäjän toiminnot, miten ne siellä muotoutuu. Ja tuossa aika paljon puhuin nyt tuossa järjestäjätoiminnosta, mutta se on sillä tavalla merkittävä, että se linkkaantuu myöskin tämä asiakasohjaukseen, palveluohjauksen kokonaisuuteen. Ja tässä on kuvattu sit sitä, että mitä järjestäjän niin kuin pöydällä pitää sen integraation varmistamiseksi niin kuin tarkastella. Ja mä ehkä tässä sitten jo totesinkin, mutta työhän on sitä, että pitää mennä ihan siihen asiakasryhmäkohtaisuuteen ja asiakkuuksien tunnistamiseen ja väestön palvelutarpeeseen pohjautuen, muodostaa ne palveluketjut ja palvelukokonaisuudet. Ja palvelutuottajien pitää sitten noudattaa sitä asiakassuunnitelmaa, joka on sen liikelaitoksen, taikka sitten jos asiakkuudet on kohtaantunut sinne sote-keskukseen, niin sen toteuttamaan ja sitten tavallaan niiden kautta sitä palvelukokonaisuuksien ja palveluketjujen kokonaisuutta. Se on ikään kuin liima tämä asiakassuunnitelma näiden eri palvelujen välillä, yhdenlainen mahdollisuus ohjata. Tässä on kuvattu sit sitä, että miten nämä eri palvelutuottajien hyväksymissopimusmenettelyt tapahtuu palvelutuottajalain mukaisesti ja miten maakunta voi asettaa sitten ehtoja näihin valinnanvapauspalveluihin sen valinnanvapauslain mukaisesti. Maakunta tekee hallintopäätöksen ja sitten tavallaan laatii sopimuksen sote-keskuksen suunhoidon yksiköiden kanssa. Ja siihen kirjataan ikään kuin niitä ehtoja, mitä ne palvelutuottajat pitää täyttää, erityisesti niiden palvelujen osalta, ja nämä yleiset ehdot on siinä palvelutuottajalaissa. Palveluintegraatio on kuvattu tässä, ja nyt sitten tavallaan monta välinettä sille, että miten voidaan toteuttaa se palvelujen yhteensovittaminen. Tässä on monta välinettä, jota on nyt jo mahdollisuus toteuttaa, mutta sillä tavalla tässä uudessa järjestelmässä ehkä tämä tuottajien ohjaaminen selkeästi näiden palvelukokonaisuuksien avulla, ja sitten tavallaan tämä asiakassuunnitelma, jota nyt sitten tietenkin halutaan, että siitä tulee hyvinkin vahva väline. Valinnanvapaudesta mä ehkä tuon sanoinkin, noin jo keskeiset. Ja nyt tuossa digitalisaatiossa, siitäkin taisi tuossa iltapäivällä teillä olla keskustelua. Ja tämä kuva kertoo sen, että polku on siis pitkä ja paljon on tehtävää, jotta saadaan digitalisaatiosratkaisuja, jotka on yhteneviä ja kansallisia ja monistettavia ja sillä tavalla meitä kaikkia palvelevia asiakkaina sekä sitten johtamistehtävissä ja koko järjestelmän ikään kuin kehittämisessä. Ja tähän on pitkäjänteiset suunnitelmat ja vuoteen 2030 nähdään sitten tämmöisiä polkuja. Sitten mä voisin oikeastaan, jos mä mietin teidän tämän päivän agendaa, niin näyttää semmoisen kuvan, joka kertoo juurikin tästä meidän toiminnasta. Eli tämä toimeenpanon organisointi valtioneuvostossa tapahtuu näiden verkostojen ja muutosohjelmien kautta. Ja tuossa oli puhetta tästä tutkimuskehittämisinnovaatio- ja osaamisen muutosohjelmasta jo käynnistyy tässä syksyllä. Ja näiden kaikkien verkostojen ja muutosohjelmien avulla pyritään hakemaan sitä yhteistä tekemistä, yhteistä nimittäjää näiden eri maakuntien kesken. Maakunnat on mukana näissä valmisteluissa ja heidän kanssaan tietenkin niitä ratkaisuja niin haetaan ja mallinnetaan. Itse olen tuossa järjestämisen verkostossa ja sitten tuossa varautumisen ja TKI-muutosohjelman työssä. Ja sitten myöskin osin sit HR-vastuuvalmistelijoiden tukea sitten autetaan. Ja tässä ehkä sitten, okei, nyt mä menen vielä tähän. Tässä kontekstissa, jos tänään ollaan, niin mietitään sitä tulevaisuutta, niin se maakunnan niin kuin rooli ja vastuu siinä osaamisessa, niin tämä ehkä kuvaa sit sitä, että miten ollaan mallinnettu se iso kuva. Nyt tietenkin maakunta on työnantaja, maakunta ohjaa niitä konserniyhtiöitä henkilöstöpolitiikalla, omistajapolitiikalla, se tehtävä on olemassa ja sitä äsken ehkä kuvasin. Ja tämä kuva kertoo ehkä sit siitä, että mikä on maakunnalla ikään kuin laajemmin se tehtävä suhteessa muihin maakuntiin yhteistyöalueen kautta, suhteessa siihen koko elinkeinoelämään ja sitten siihen toimivaan järjestelmään, joka siinä ympärillä on, miten muodostetaan se ekosysteemi. Tämän kuvan avulla ollaan paljon sit käyty keskustelua kunkin maakunnan kanssa, että miten siellä tällä hetkellä on näitä erilaisia verkostoja ja ekosysteemimalleja muodostettu,
eri toimijoiden, opetustutkimustoimijoiden ja sitten elinkeinoelämän kanssa ja miten nämä sosiaalialan osaamiskeskukset sinne sijoittuu, miten perusterveydenhuollon yksiköt sinne sijoittuu ja miten nämä kansalliset toimijat siellä on tukemassa. Eli tämä raportti, joka on eilen julkaistu, niin siinä tavallaan kunkin maakunnan ikään kuin historia ja evoluutio näyttäytyy ja se valmistelutehtävä, joka on sitten kullakin sitten esivalmistelutehtävänä ollut etenemässä. Eli eilen Saara Leppisen ja Antti Hautaniemen kanssa, kun keskustelin, niin he pyysivät, että laita se linkki sinne kaikille jakoon. Eli tuossa on tuo linkki siihen raporttiin. He katseli vähän illalla itse sitä ja tunnistan, että on tosi hyvää systemaattista työtä, joka edesauttaa kutakin maakuntaa sitten erikseen ja yhdessä miettimään, että mitkä on ne yhteistoiminta-alueiden rakenteet ja mitkä on ne maakunnan rakenteet tutkimuksen kehittämisen ja osaamisen varmistamiseksi, jotka kaikki ikään kuin tähtää siihen, että kansalaiset ja ammattilaiset siellä osaa toimia. Kiitoksia. Tämä oli tämä paketti ja lukekaa tosiaan tuota kirjasta sieltä nettisivuilta ja alueuudistus.fi-sivut on meidän sitten ammattilaisille ja asiantuntijoille ja valmistelijoille ja sitä oma maakuntasivusto on enemmän asukkaille suunnattua viestintää. Olkaa hyvä. Kiitoksia.